Looks like you're done here. Jaa. Jesus. They chloroform. Mikä scaffold ball? They were still alive. Fuck you, Major Booker. Ai. Emma's the key. Get her on board, and the rest will follow. Head back to Bel Air. Mennäpä sinne. Kyllä tosiaan aika high impacti tämä. Mä oon laatu kun räjähtelee. Melkein one hit killeen. Nyt joo, Bel Airin siis. Pitää vaan juosta takaisinpäin. Tai kun minähän juoksin tämän homman tänne tullessa, mä juoksin tämän paikan läpi. Voisi aika melkein jopa kahtoa tämän. Ne puhutellaan esimiestä peräkkäteen, juu. No varmasti joku sanonutkin niille henkilökunnan porukalle. Joku varmasti asennevammainen on sanonutkin niin, mutta ne onkin oma rotu erikseen. Mistä sinä ilmestyt siihen? Ai. Ei tässä äsken ollut ketään näistä, nyt täällä yhäkin on miljoona mölliä. Mitä nykypäivässä olisi jalkapäivä tekisi muuta kuin menisi kuolemaan? No en minä en tiedä, vaikka puolustuskohteita tai tämmöstä. Et en mä tiedä, jos on seurannut tuota Ukrainan sotaa ollenkaan, niin aika paljonkin. Ah, nyt tuli sitten tämmönen iso ukko niinku perusmölliksi. Kiva. Olisi kyllä selvinnyt ilman teitäkin. Kuole! Kuole! Locked by Mac Lock. Aha, hyvä. Siis nää oikein ilmestyy. Mitäköhän mä tuohon heittää jotta. Eikä jää. Smart. Nightstick. Tuo ääni kuulostaa aika... Aa, se oli tuo meli. Okei. Okay. Tää kunnon oikein luuttifestivaali tämä peli. Mikä ei yllätä kyllä. Vahingossa. Hetkä, se on 8 levunen. Aha. Joo, mennään vaan sinne. Tulkaa tänne. Siihen vaan. Hyvä, hyvä. Oh.
mitä helvettiä. En kerran käy tahoopetikotin sähköä. No eikä oo. Sä et haluu mennä tonne. Mulla ei selvästi käppyä mennä tonne, mutta sen takia mä sinä haluan just mennä. Vähän liikaa damagea, tiedätkö meillä. Eihän vähänkään. Ai, ai. Minun ase hajos. Fuck. Ei, se osas lyö ylöspäin. Ei. Okei, nyt hän minkä pääs paavani siinä. Wait, what? Eri paikkaa. Nope, nope. Mä oon super ninja perikkele. Claymore! Miksi mä spawnsin jonnekin ihan eri paikka? Miksi mä nyt pääsin sinne äskeisen meistä? Noniin. Aha. Hetkinen, miksi sä oot täällä jo? Okei. Mulla siis ei oo mitään niitä mun hiilikittejä, mitä mulla äsken oli. Very nice. Kyllä mä haluan tonne mennä. Sepäs tuli nopeesti. I'm fucking Minä, että ei vittu, mä oon jumissa, että mä voin liikkoa. Siinäkin kai on zombi. Mistä se tuli siihen? Voi vittu, nyt tuli tunti turpaan. Mitä on niin paljon täällä? Perkele! Mullahan ei vittuilla. Oh, olis hyvä puottaa meidät kitte. Olis hyvä puottaa meidät kitte. Nightstick.
Violent Machete. Se on kuin rare itemi. Damagesta 22. Niin kyllä Heavy Friendsikin. On muuten heavy. Very big friends. Kuka täällä mitään hyvää? Okei. Takaisin minun ihanaa suojapaikkaa. No niin, come at me. Vähän kärventyneen näköinen ukko. Oi, miten sinä... No. Hyvä kyllä. Kuro pussi. En muuten pärjää, niin pakko käyttää ovelia taktiikoita. Sulla on semmoinen olo, että mä onnistuin silti jep kuolemaan tälle. Kuole! Mitä? Ei! Ai! Saakeli, kun tulee niitä muitakin pöllejä. Kuole! Okei, me olin omasta mielestä aika kaukana tuosta, mutta... Ilmeisesti en. Sä kestätui paljon! Kuolen nyt. Ennen kuin minä kuolen. No niin. Huhhuh. Olipa kyllä mättö. Niin kuin yhtä mölliä noin kauan. Tää on parempi olla jotain megaluut. Elää kehtaa. Uus iso mölli. Mitä? Ai. Joo, fuck that place. Eiköhän me lähdetä helvettiin. Me pärjätään nuille. Se on rare sledgehammeri. Tai ei rare, vaan uncommon. Missä on? Siinä. Siis tuletko sinä tänne asti perässä? What the fuck? Hei! Hetkä, kun pääsee sisään. Oo. Pääsekö tämän päälle? Ei pääse. Pääsekö tämän päälle? Ei pääse.
Et sieltä tossa auton päälle tulla! Mikä sieltä tulee runneri? Level 8 runneri vieläpä. Oi, oi, oi. Loppuu stabinaa. Vittu kun leti pitkälle. Mitä? Hattu! Oi, sä totkee! Ai. Joo, okei. Okay. Oikeesti fuck you guys. I'm going home. Pysty tekemään olla mitään. Liikaa damakea. Oho! Sehän lähti. Voi jumalainen, tulee vieläkin perässä. No. Tämän tiedät siinä, minä en jää tappele sun kanssa. Grenadier? Slaughtering Claws. Kuitenkin mulla on yksi paikka, mihin ei voi ottaa mitään. Ah, no. Pitäisi jotenkin päästä takaisin, mistä tultiinkin. Mä en voi muista ollenkaan, mistä se meni se reitti. Ah, ihania viislevuusia. Täällähän näin... Mitä vittu? Tulee paljon porukkaa. Okei, okay, iso ukkokin täällä. Jaa, nyt kyllä... Nope. Big fucking nope. Nyt juostaan niin nopeasti kuin pystytään. Ei varmasti jää tänne tappelemaan. Let's go! Yes. Joku pääs vielä läpsymään minua tuossa. To Miss John's palace to collect the queen and her loyal subjects. Jippii, mikäs siinä oli? Luuttia. Tarvitsi sitä hiiliähän jonnin verran. Aha. Now that seems like my kind of party. Tuo paikahan minä kävin silloin aikaisemmin läpi, ja nyt täällä sitten onkin yhäkin jotain. Oh, hoopeta, jes! Taisi medkittejä oikeastaan. Just mitä minä tarvihinkin. Lisää porukkaa jossain. What? Lähä super iso mölli. Mä en näistä isosta mölleistä tykkää ollenkaan.
En mä level 8 valkkerit, kun on hirveen kivoja oo. Nähän mä saisin sinut tapettua. Se tulee vetteen. Se tulee vetteen. No mä saisin sähköt tuohon vetteen. No, varmaan lyöt vielä toisen kerran. Okei. Olin kyllä aika kaukana sinusta, mutta selvä. Killit! Onks peli ollut odotusten arvoinen? No tämmöistä zombia mättähän tämä alue. Mikäs tässä? Löysin ensimmäisen vihollisen, mistä en oikeesti tykkää, se on tuo iso mölli. Mä ettei se mitään damagea, se tekee ihan saatanasta damagea. Tää on hauska peli, että mä tähän mennessä alun. Hey, what's up, Cody? Hey, what's up? Watch this, episode number 100. Can you believe it? Mä just mietin, että missä se ukko on, niin löytyy. I'm gonna fucking die again. No niin. Kuolihan se. Prox safe key. Sehän tää oli se prox safe, mä en muista ollenkaan. Parvaan teikin, mitäs menee? Tähän mulla ei tuota Ghost Pain Master Keytä vielä on löytynyt. Älkää se oikein pitäis löytää. Okei, tämä on joku uusi paikka. Eiku ei oo. On mä täällä käynyt jo lol. Missä on se safe? En muista ollenkaan, onko se siinä? Guarding Maze, rare.
No onpahan kyllä. Aa, se oli ovi. Mä yleensä vaan räjähtänyt kaikki nuo. Joo. No nyt me saatiin vielä parikin rarea asetta, että pitää vaan päivittää näitä. Aa, siellä. Hello, Ray. It's about time. We're starting to think all my followers were bots. So, where's our ride out? Private jet, chopper, jetpack. Sorry, Dad. Tässä on turha, kes sinä olet. How can I be a follower if I don't even know your name? Toi, I'm Amanda Styles. LA's top trending girl in the juicy flesh. But, fuck! You didn't see my video? Thought I'd upload it for sure this time. I getcha. You're one of them influencer types. Yep. Catching this shit show on camera. When my videos of flying zombie guts go viral, they'll be racing to send it to choppers to save our butts from LA. Ooh. Onpas ärsyttävällinen tyyppi. That's fucking massive. Right? Problem is, it's pretty hard to get good footage while killing corpses. Oh shit. Idea. You finish them off Amanda style, and I get crystal clear shots. Little Miss Styles, you had me back there at flying zombie guts. Then let's fucking go! Blast of two! Any loser that shows up off the motherfucking roof! Let them bodies hit the floor! And no swearing in the first minute, I'm already on two strikes. Onko tuolla tommoista pientä kettulua niinku just niinku nykyään kaikille influenssereille? Vaikka pitäis katalt saada. No se oli lähellä. Kaikki nuo lähtee vaan tuota suoraan altaaseen. Kaikin tosta tuli hidastus. Olkaa. Oho! Sinne lähti. Ai. Perkele. Vieläkö tulee porukka? Aha, sitten tulee. Hups. Ei ollut tarkoitus. No oisit mennyt alas. Aha, se tulee. No! Eihän ne oo kuole varmaan edes tuohon. Kiitoksia vaan jälleen kerran followista, kuka ikinä followskaan. Sori, mä en näe noita followereita, niin... Kiitän nyt kuitenkin, vaikka en näe, kuka se teki. Kuolekohan ees tuohon? Ei. Elikkä toisaan ne juoksee aina takaisin vaan tänne. Jep. No, sitten vaan tapataan kaikki. Level upin. Aha. Teille tarvitsi ihan alas tulla. Perkele. Hirveesti runnereita täällä on. Ja valkkereita ja... Ylipäätsä vaan ihan vitusti möllejä. Teillä on näin paljon täällä!
Ja miten te juoksette seinien läpi? Puskista vaan juoksee. Vieläkö täältä tulee? No oliko se siinä? Tekisi mieli heittää tämä tuu. Vielä lisää. These zombies are all attacking, no blocking. Ei, iso tyyppiä. Mitä minä olen tulessa? Holy the fuck. Big shout out to my collab partner here. Throw their crazy help in this thing. Mikä se blah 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 blah. Kuole. Yritin mä kuolemme kuolemme, koska kaikki on tulessa. Shambler. Sehän lähti. Joo. Mä oon lähetti sinut kyllä tonne. Tulee. Noniin, nouse ylös. Nouse ylös. Oliksi. Mä meni suoraan nuotioon. Se oli ilmeisesti siinä tuo, tämä tehtävä. Sillä tappaa nyt tietyllä tavoin. Jaa, siis mulla tota, ei ollut tuo kuesti niinku trackkäytynyt tossa. Noniin. That was fucking deadly. But how about we cork the champers until we're all out of hell, huh? That's still plan A, but no reason I can't raise my name value too. Not that either's happening without a stable internet connection. Well, you can go fix that in comfort. Head to Emma John's mansion and tell him Danny sent you. What? Bestie? I know you aren't suggesting we break up the team. We can roam this city. Creating beautiful content together. We'll get like Nobel Peace Prizes for our life-saving documentaries. I love the moxie, but best you work with what you just got. Can't be famous if the zombies get you first. Okay, I do need to edit this. If we only get one video, it has to pop. But don't go streaming any gold behind my back. Selvä.